Huolenta kaikki. Nimeni on Johani Larjanko ja toimin NVL, eli Pohjoismaisen aikuisten verkoston, oppimisen verkoston koordinaattori Suomessa. Tänään meillä on aiheena osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen ja yksi työkalun kautta raportti, joka tämä verkosto on toimittanut. Mun tehtävänä olisi innostaa teitä keskustelemaan ja kysymään. Ja tuossa 3 vartin päästä meidän täytyy olla sitten saatu kaikki purkkiin, että ollaan sillä tavalla nopeita ja tehokkaita. Mutta mä voin laittaa tämmöisen ensimmäisen chat-viestin täältä tulemaan, että varmaan olisi hyödyllistä, että jos esitätte kysymyksiä jo tässä Annin esityksen aikana, niin saadaan semmoista vuorovaikutteista keskustelua. Mutta tosiaan tervetuloa minun puolesta kaikille ja huomenta. Ja Anni varmaan aloittaa sitten alustuksella, eikö vaan? Joo. Terve vaan kaikille. Mun nimi on Anni Karttunen. Siellä varmaan on aika monta tuttua linjoilla. Mä vähän sen voisin kertoa. No itse asiassa Johan unohti sellaisen asian sanoa tuossa omassa esittelyssä aloituksessa. Mä lähdin siitä liikenteeseen, että tämä nyt tämmöinen, me pyritään tämmöisiä webinaareja, kansallisia webinaareja pitämään mahdollisimman paljon, että tämä on meidän uusi toimintamuoto tässä NVL-työssä, eli meillä on tavallaan se pohjoismainen verkosto, jossa me tehdään töitä, mutta sitten me ollaan sitten myöskin, meillä on kansallinen oma validointiverkosto, ja me halutaan tämän kansallisen verkoston kautta tehdä mahdollisimman paljon näkyväksi sitä työtä, mitä me Pohjoismaissa tehdään, ja tuoda se hyöty tänne meidän Suomen aikuiskoulutuksen kentälle. Nyt tämä työkalu, sen nimi on Validation and the Value of Competencies Roadmap 2018, eli tiekartta 18. Sä voit laittaa itse asiassa sen seuraavan dian siihen. Eli tätä me siellä NVL Pohjoismaisessa verkostossa ruvettiin rakentamaan vuonna 2015. Se lähti liikkeelle ihan siitä tarpeesta, että vuonna 2012 niin Euroopan neuvosto laati tämmöiset suositukset koskien epävirallisen arkioppimisen validointia, eli osaamisen tunnistamista ja tunnustamista. Ja niissä suosituksissa sanottiin, että jo kussakin EU-maassa täytyisi olla nämä validointimenettelyt niin kuin jonkinnäköisessä aika hyvässäkin kuosissa vuoteen 2018. Me sitten niin kun ruvettiin miettimään siinä omassa verkostoporukassa, että tämä on niin, kuin niin monitahoinen tämä validointitematiikka, ja siihen liittyy niin valtavasti erilaista toimintapolitiikkaa, että se ei ole pelkästään validointi, ei ole mitenkään semmoisessa omassa tyhjiössään tai jossakin omassa kuplassaan, että sitä vaan käsiteltäisiin, vaan siihen liittyy valtava määrä työkaluja ja valtava määrä niin kuin muita toimintapolitiikkoja, jotka on linkittyneitä siihen validointiin. Ja myöskin sitten se, että kysymys kuuluu, että miten me voidaan tehdä yhteistyötä niin kuin kansallisesti, kansainvälisesti, alueellisesti, ketkä on niin kuin ne toimijat, mitä muuta, esimerkiksi laadunhallintaan liittyviä asioita, mitä meidän täytyisi niin kuin ottaa huomioon silloin, kun me parannetaan, rakennetaan, kehitetään näitä validointijärjestelmiä. Ja tämä työkalu on siinä mielessä, se on hyvin monipuolinen, että se on suunnattu oikeastaan kaikille, ketkä osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen järjestelmän kanssa toimii, tai kehittämisen, tai ihan sen itse validointiprosessin kehittämisen kanssa toimii. Eli sekä niin sanotusti viranomaistoimijat, sekä sitten ihan niin kuin kentän toimijoille. Tämä on myöskin hyvä työkalu. Ja auttaa niin kuin tavallaan ymmärtämään sitä kokonaisuutta, että mitä kaikkea siihen validointiin linkittyy ja mitä työkaluja on jo tehty ja sitten niin, että mitä meidän pitäisi vielä tehdä ja mitä meidän pitäisi ottaa huomioon siinä, kun me kehitetään sitä omaa järjestelmää vaikka siellä omassa organisaatiossa. Ja tosiaan se aika kokonaisvaltaisesti kuvaa sitä EU-toimintapolitiikkaa ja työkaluja ja niiden tavoitteita, ja niitä on rakennettu aika paljon.
Mutta sitten tosiaan se kansallinen ja alueellinen kehittäminen on myöskin siinä sitten otettu huomioon. Ja se on rakennettu niin, että siellä on jokaisesta teemasta, jokaisesta kuvatusta teemasta on tämmöisiä indikaattoreita, ne on väittämiä ja sitten niihin liittyen on kysymyksiä. Ja niihin kysymyksiin vastaamalla ja niihin kysymyksiin tavallaan niitä pohtimalla syvemmin saa sitten pystyä tätä työkalua käyttämään esimerkiksi niin kuin benchmarkkauksessa, joko kansainvälisissä benchmarkkauksissa, katsotaan, että miten maiden väliset validointijärjestelmät toimii keskenään tai mitä siellä on eroa, mitä samanlaista, missä on joku osio kehittyneempi tai näin päin pois. Mutta sitten se on äärimmäisen hyvä myös siihen itsearviointiin, että mietitään sitä, että jos mä pystyn vastaamaan kaikkiin niihin kysymyksiin, joo, meillä on tämä tosi hyvin, tätä ei enää ehkä hirveästi tarvitse kehittää, fine, mutta sitten siellä voi olla kysymys, että oho, tämä me ollaan unohdettu jotenkin, että tätä ei olla painotettu, että tämä onkin tärkeä juttu, että tätä meidän tulee kehittää. Että se on semmoinen niin monipuolinen työkalu. Samoin tuo benchmarkkaus myöskin toimii siis tietenkin oman maan organisaatioiden välillä ja myöskin sitten validointisysteemien välillä. Meillähän niin Suomessakin jokaisella sektorilla on erilaisia validointimenettelyjä, että ammatillisella koulutuksella oma, joka nyt tietysti tämän reformin myötä niin tulee muuttumaan tai on muuttunut aika paljon. Siellä uudenlaisia menettelytapoja aika hurjasti. Eli siellä sitä kehitystyötä tehdään kansallisesti ja organisaatiotasolla tosi paljon. Sitten esimerkiksi vapaassa sivistystyössä, niin eri vapaan sivistystyön organisaatioissa on valtava määrä erilaisia heidän tarkoituksiin kehitettyjä validointityökaluja, esimerkiksi menettelyjä. Samoin sitten korkeakouluissa, siellä on validointimenettelyt käytössä, mutta käytännössä melkein jokaisella yliopistolla on vähän omanlaisensa ja oman näköisensä menettelyt, että miten niitä käytetään. Tämän tyyppisiinkin benchmarkkaukseen se on hyvä. Tai sitten vaikka ammatillisten toimijoiden välillä, että miten teillä tehdään nyt, kun reformi on käynnissä, niin miten te olette tämän lainkohdan esimerkiksi ottanut huomioon teidän kehittämistyössä, tai miten te sitä HOSia, sitä henkilökohtaista osaamissuunnitelmaa olette kehittyneet, millä tavalla te sitä niin kuin organisoitte ja järjestätte ja näin päin pois. Sitä voi käyttää hyvin monipuolisesti. Joo. Mutta joo, niin mennään eteenpäin. Eli tässä on nyt sitten tämmöinen isompi kuva tästä isoista aihealueista, mitä siellä tuossa työkalussa tiekartassa käsitellään. Eli siellä on tämä niin kuin informaatiokoulutusjärjestelyt ja sitten tukitoimet sen osaamisen tunnistamisen ympärillä. Sitten siellä on laadunhallintaan liittyvät kysymykset, seurantaan, monitorointiin ja sitten siihen järjestelmäarviointiin liittyvät kysymykset. Sitten siellä on niin kuin tavallaan se järjestäytyminen kansallisella tasolla, sekä alueellisella tasolla että sitten paikallistasolla, että mitä kaikkia toimijoita esimerkiksi siellä täytyy huomioida ja millä tavalla se on niin kuin missäkin maassa järjestetty ja alueellisesti. Ja sitten miten nämä muut toimijat, avaintoimijat, mikä heidän velvollisuus ja vastuu on sitten tämän validointijärjestelyjen ylläpidossa ja yhteistyössä. Ja sitten yksi sellainen iso kokonaisuus on todellakin, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuin jo, niin nämä eri EU-toimintapolitiikat ja millä tavalla ne niin kuin toimii tavallaan lähtökohtana sille kansalliselle kehittämistyölle. Ja sitten tietenkin kansalliset validointijärjestelyt ja mitä meidän oma niin kuin hallinto voi tehdä niissä kysymyksissä. Eli tämä on se, niin kuin se, että on tavallaan se iso sisällysluettelo tuolle tiekartalle. Eli siinä nyt näkyy sitten valtava määrä noita indikaattoreita, tavallaan niitä aihealueita, mitkä on noiden isojen otsikkojen alla. Eli siellä keskustellaan lainsäädännöstä, siellä keskustellaan rahoitusjärjestelyistä, ja siellä on just niinku indikaattorit, ne syventävät kysymykset joka ainoa sen näihin aihealueeseen. Sitten ne validoinnin parissa työskentelevien osaamisen kehittäminen. Ja tämä on erityisesti minusta nyt niin tosi kuuma aihe siinä mielessä, että meillähän Suomessa on oltu
ainakin itse olen henkilökohtaisesti hirmu ylpeä siitä, että meillä on ollut tämä näyttötutkintomestarikoulutus ja on ollut vaatimuksena ammatillisen koulutuksen puolella, että ainakin yhden niin kuin arvioijan täytyy olla näyttötutkintomestarikoulutuksen suorittanut. Nyt tämän reformin myötä sitten tämä niin kuin koko systeemi romutetaan, eli näyttötutkintomestarikoulutuksetkin sitten loppuu ja tavallaan ei ole enää sitä vaatimusta, että täytyy olla näyttötutkintomestari. Ja tämä niin kuin jollakin tavalla huolestuttaa minua ja se on vähän niin kuin yksi meidän laadunhallinnan sellainen iso asia ollut aikaisemmassa järjestelmässä, että siellä sitä osaamista on sitten niin kuin näyttötutkintomestari, joku, joka on nyt koulutuksen saanut, niin jollakin tavalla sitten hallinnoinut sitä kokonaisuutta ja pitänyt vähän lankoja käsissä. Tietenkin sitä ei nyt sano sitä, että jotakin vastaavan tyyppistä ei olisi tulossa ja paljon kehittämishankkeita tällä hetkellä tuohon uudistukseen liittyen on Suomessa menossa. Siitä ei ole kysymys. Mutta tietyllä tavalla, jos ajatellaan, että meilläkin on varmaan joku 15 000 ehkä näyttötutkintomestaria koulutettu kaikkien näiden vuosien aikana, niin jotenkin sitten se, että me eikö sitä osaamista niin kuin enää sitten tarvita missään, että mitä näille ihmisille tapahtuu niiden osaamiselle. Tämä on semmoinen ehkä kansallisen keskustelun paikka. Sitten validointijärjestelyn koordinointi noin yleisesti ottaen, miten koordinoidaan. Että ei niin kuin tule sellaista tilannetta esimerkiksi, että ne yksilöt, ketkä niin kuin seikkailee siellä validoinnin merellä ja osaamisen tunnistamisen perässä ikään kuin, että he olisivat täysin eksyksissä. Että sen täytyisi olla jotenkin sellaista järkevää sen koordinoinnin, että siinä ei niin kuin liian montaa kauhan heiluttajaa olisi siinä yhdessä sopassa, vaan että se tapahtuisi sillä tavalla hyvin koordinoidusti ja tavallaan yhden järjestelmän kautta. Sitten siellä keskustellaan säännellyistä ammateista ja niihin liittyen sitten, että mitä mahdollisuuksia säänneltyjen ammattien kohdalla on tunnistaa sitä osaamista. Koska se on ollut semmoinen aikamoinen koetin kivi, ainakin Pohjoismaissa, missä on suhteellisen paljon säänneltyjä ammatteja. Ja missä on koettu hyvin hankalaksi ikään kuin se, että miten säännettyjen ammattien kohdalla voidaan sitten osaamista tunnistaa. Sitten siellä on isona osa-alueena on eri hallintojen alojen välinen koordinointi ja yhteistyö. Eli esimerkiksi just niin kuin työvoimahallinto, opetushallinto, sosiaalihallinto ja näin päin pois. Et siellä on niin kuin erilaisia tämmöisiä isoja hallinnon aloja, kenen olisi hyvä ja tarpeellista tehdä sitä kansallista sitä yhteistyötä. Sitten, miten hoidetaan seurantaa, miten hoidetaan tilastointia. Ja tämä on myös sellainen yksi musta iso meillä kansallisen kehittämisen paikka. Et meillähän on tilastoja, ja ne on hyvin saatavilla Vipuusista kaikkien ilmaiseksi, mutta että siellä ei ikään kuin siihen itse asiassa niin kuin siihen validointiin liittyen, eli se osaamisen tunnistamiseen liittyviä minkäännäköisiä tunnuslukuja on saatavissa. Et siellä vaan puhutaan määristä, että miten monta miestä ja miten monta naista ja mistä ikäryhmästä ja mistä maakunnasta on missäkin näyttötutkinnossa niin kuin aloittanut tai päättänyt tutkintonsa. Tokihan meillä oletuksena on, että esimerkiksi kaikki, jotka on aikuisena sitä ammatillista tutkintoa tehnyt, niin että heillä on sitä osaamista myös tunnistettu. Tämä on se olettamus. Mutta että mistä määrin, niin siitä ei ole minkäännäköistä tietoa. Ja nyt varsinkin sitten, kun nämä ammatillisista koulutuksista niin kun nämä nyt yhdistyy tämän nuorisokoulutus ja aikuiskoulutus yhdeksi, eli siellä ei enää eritellä tavallaan aikuisopetusta ja nuorisopuolen opetusta, niin erityisen tärkeää mun mielestä olisi sitten pikkasen niin ruveta myöskin saamaan sitä statistiikkaa, tilastotietoa siitä, että miten tämä osaamisen tunnistaminen sitten käytännössä siinä henkilökohtaistamisessa menee. Ja muutenkin sitten semmoisia seurantajärjestelmiä. Meillä on hirveän vähän siitä tietoa. Meillä on kuitenkin niin kuin osaamista tunnistettu virallisesti jo mitä 1994 vuodesta asti. Sen laki tuli voimaan ammatillisen koulutuksen puolella. Ja
Meillä on hirvittävän vähän minkäännäköistä tutkimustietoa esimerkiksi siitä, että miten se on hyödyttänyt yksilöitä. Että kaikki, siis kaikkihan sanoo, että jo hyödyttää ja nopeuttaa koulutuspolkuja ja sitä ja tätä ja tuota. Mutta oikeasti onko sitä esimerkiksi rahallista hyötyä ollut yksilöille? Onko ne edellyt työelämässä paremmin, kun on päässyt nopeammin, saanut tutkinnon tai mitä tahansa, tai tehnyt osa tutkintoa tai muuta tämmöistä? Onko se jollakin tavalla hyödyttänyt sit se itse osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen niin kuin näitä yksilöitä? Siitä olisi kiva saada tietoa. No sitten tämä valtava tämä EU-viitekehyks, missä nämä ihanat lyhennehirviöt, eli siellä on EQF ja ekavetti ja laadunhallintaan liittyy. Siis tuo EQF on tietysti se eurooppalainen tutkintojen viitekehys, ja me ollaan vihdoin viimein 17 vuoden alusta. Meillä on ollut tämä kansallinen tutkintojen viitekehyskin olemassa, ja tietysti määrittelee ne osaamisen tasot eri tutkintotyyppien kohdalla. Mutta tämä liittyy nyt tällä hetkellä pelkästään formaaliin koulutukseen. Eli pääsääntöisesti tutkintoon johtaviin koulutuksiin, mutta että, näin. Okei, okay. Sitten on ECAVET, eli se on tämä laadunhallinta ammatillisessa koulussa, ECVET, nämä ammatillisen koulutuksen opintopistejärjestelmä. Europass, eli tässä on tämä CV plus muut työkalut tähän kansainväliseen liikkuvuuteen, ja tietysti Euroopassa sehän käytetään muuallakin kuin kansainvälisissä toiminnoissa, ja se on osaamisperustainen CV. Sitten elinikäisen ohjauksen koko toimintapolitiikka, sehän on hyvin tiukasti linkittynyt tähän osaamisen tunnistamiseen, se onkin ollut vähän omituista, että tavallaan EU:ssa on kaksi eri tavallaan tämmöistä policy strandia, on tämä tai toimintapolitiikkalinja, eli on erikseen tämä elinikäisen ohjauksen ja sitten osaamisen tunnistamisen toimintapolitiikka, kun ne voisi ihan hyvin yhdistää, koska ne on niin kuin, vaan niiden tavoitteet on ihan täsmälleen samat molemmissa kuin niitä papereita lukee. Sitten tietenkin tämä validointi itsessään on yksi sellainen iso viitekehys, minkä ympärillä toimitaan. Sitten eurooppalainen tämä ESCO, tämä taito-osaamistutkinto- ja ammattiluokitusjärjestelmä. Näitä on valtavasti työkaluja kehitetty ja tämä on aikamoinen suo myöskin sitten ihan tälle käytännön toimijoille, että miten minä niitä käytän, miten mä osaan niitä käyttää ja mitä ne hyödyttää mua siinä omassa työssä. Että senkin takia tämä opus on aika hyvä, että se antaa silleen lyhyesti ja ytimekkäästi tietyllä tavalla sellaisen paketin, että tätä tämä tarkoittaa ja täältä tästä löytyy tietoa ja tämä on sen linkitys tuohon osaamisen tunnistamiseen. Sitten nämä sidosryhmät, miten ne osallistuu validointijärjestelyihin. Tämä on tosi tärkeää, tämä koko verkostoitumisen periaate osaamisen tunnistamisessa, että sitä niin kuin myöskin komission puolelta kovasti koko aika niin kuin myöskin siinä neuvoston suosituksessa niin painotetaan, että pitäisi niin kuin enemmän tehdä sitä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Ja sitten organisointi, tiedottaminen, laadunhallinta, seuranta, arviointi, siis järjestelmätason. Sitten lukee tämmöinen EU-työkalujen. Se on joku varmaan tullut copy-pastaus siihen. Joo, EU-työkalut ja käsitellään. Niin, tämä on tavallaan sitä, että miten näitä EU-työkaluja kansallisesti implementoidaan sitten. Se ei vaan jostain syystä niin näytössä. Joo, mutta mennään sitten eteenpäin. Nyt on hirveän litania tässä. Ennen seuraavaa dia, oletko saanut Timo mitään kysymyksiä siihen chattiin ja näetkö sitä chattia? Joo, eli täällä oli Marjana Mäkelältä oli tämmöinen kysymys, että puhuttiin äsken siitä, että osaaminen on tosi tärkeä ja Anni viittasi tähän näyttömestariin tutkinnon loppumiseen, niin Marjana kysyy, että onko tiedossa EU-tasolla validointihenkilöstön koulutusta ja sen koordinointia? Toisin sanoen, olisiko mahdollista saada yhteiset periaatteet ja kriteerit sille, millaista osaamista validointihenkilöstöltä vaaditaan? Onko sulla, Anni, tämmöistä tietoa tai kuka sitten voisi ottaa tästä oppia? Joo, siis tätä ollaan kyllä keskusteltu EU-tasolla aika paljon, mutta sitten EU on hiukan niin kuin vastahakoinen ikään kuin tällaisten yhteisten eurooppalaisten kriteerien
laatimiseen, että siellä on ennemminkin keskitytty siihen niin kuin laadun hallinnan jotenkin kuvaamiseen tästä validointijärjestelystä. Siellähän on se European Guidelines for Validating Non-Formal and Informal Learning, mikä on komission CDFin tekemä kirja, ja siellä kyllä sivutaan tätä aihetta, mutta ei sielläkään mitään sellaisia niin kuin tiukkoja indikaattoreita anneta, mutta NVL:ssä kuitenkin me olemme muutama vuosi sitten tehneet sille semmoista yhteispohjoismaiset niin kuin osaamisen tunnistamisen toimijan kompetenssikuvaukset. Ja se löytyy myöskin tuolta NVL:n sivuilta, mutta siitä ei ole nyt linkkiä tähän. Joo. Ja niin, että tosiaan ne on ne kompetenssi, se on semmoinen kuin Nordic Competence Profiles for Validation Practitioners, muistaakseni sen opuksen nimi, ja mä oon ollut sitä myöskin rakentamassa silloin muutama vuosi sitten, ja se on aika hyvä. Ja sitten on siellä sellainen Nordic Quality Model for Validation, ja ne kuuluu ikään kuin nämä kaksi työkalua, nämä Competence Profiles ja tämä Quality Tool, niin ne kuuluu yhteen. Että niissä siinä ensimmäisessä quality toolissa määritellään tavallaan se validointiprosessin eri osa-alueet ja mitä, minkälaisia laatuvaatimuksia kussakin osa-alueessa on. Että siellä on kaikkein hyvää kartoitusvaihe ja arviointivaihe ja dokumentointivaihe ja ohjaus ja tämän tyyppiset. Näin, ne on kuvattu semmoisena ympyränä ja sitten toimijoiden kompetenssiprofiili, niin ne liittyy taas kanssa niihin eri vaiheisiin. Eli ne vaiheet on nivottu niihin kompetenssiprofiileihin. Eli tässä on vaan, mä oon ottanut tämmöisen kuvakaappauksen sieltä opuksesta, eli sieltä tiekartasta nyt, että miten on indikaattorit ja kysymykset nyt sinne niin kuin kuhunkin näihin äskeiseen valtavaan listaan lueteltuihin aihealueisiin liittyen. Niin tässä nyt on esimerkiksi yksi tämmöinen, että just toi, mistä äsken puhuinkin, että se on aika polttava aihe nyt, että tämä näiden toimijoiden osaamisen kehittäminen. Sitten siinä on tämmöisiä väittämiä, että näiden validoinnin parissa toimivien esimerkiksi nyt ohjaajien ja opettajien niiden koulutus on jollakin tavalla säänneltyä kansallisesti ja sisältää tämmöisiä pakollisia kursseja osaamisen tunnistamisesta. Me vaan nyt tällä hetkellä sanon Suomessa, että meillä oli ihan oma koulutus tähän, nyt ei ole, en tiedä mitä tulee. En ole ainakaan löytänyt mistään sellaista tietoa ja olen yrittänyt haastatella ihmisiä, niin kukaan ei oikein tiedä, mitä on tulossa. Tietenkin niitä kehittämisprojekteja nyt on ihan valtava määrä, mutta tavallaan se systemaattinen kouluttaminen sitten puuttuu. Ja sitten toisaalta meillä ei esimerkiksi opettajan koulutuksessa, niin meillä ei juurikaan osaamisen tunnistamista laisinkaan käsitellä, mikä on siinä mielessä vähän huvittavaa, kun ajatellaan, että se on kuitenkin niin kuin oikeastaan kaikilla muilla kouluasteilla, paitsi peruskoulussa, niin se on niin kuin aika olennainen osa sitä koko arviointimenettelyä. Ja koko aika tulee niin kuin isompaan ja isompaan rooliin kaikilla koulutussektoreilla. Että tämä on myös sellainen iso kehittämisen paikka myös täällä opettajakoulutuksen puolella. Sitten siellä on tämmöinen toinen väittämä, että on kansallisesti sovittu, että mitkä on ne tämmöiset osaamisstandardit tavallaan näille tyypeille, ketkä toimii tämän osaamisen tunnistamisen parissa. Ja no sitäkään meillä nyt ei ole sinänsä määritelty. Että tietenkin meillä nyt ammatillisen koulutuksen lainsäädännössä on määritelty, kuka saa olla opettaja. Mutta että ei siellä sitten niin millään tavalla määritellä sitä, että miten se liittyy tähän osaamisen tunnistamiseen, koska se on kuitenkin aika erityyppinen prosessi, että se ei ole ihan riittävää, että sulla on opettajan pätevyys, niin se ei välttämättä ole kauhean hyvä sitten tuossa osaamisen tunnistamisessa, kun perinteisesti opettaja arvioi niin kuin oppimisprosessia
se on niin kuin se, mihin on heitä koulutettu. Ja se on hirmu tärkeä asia. Mutta sitten kun täytyisikin niin kuin tavallaan muuttaa se kokonaan se pään sisäinen viitekehys ikään kuin arvioimaan jo olemassa olevaa osaamista. Että ei arvioidakaan sitä, että nyt mä tarkkailen tätä opiskelijaa vaikka nyt tässä vuoden päivät ja arvioi, miten, mistä se, mikä sen lähtötaso on ja minne se pääsee. Tämähän on se nykyaikana se hyvin pitkälle se arviointiprosessi. Ja siellä on tämä välietappe ja katsotaan, tsekataan. Mutta tässä niin pitäisi katsoa sen henkilön historia tausta, mitä se nyt osaa ja pystyy arvioimaan. Siellä luoda niitä arviointimenettelyjä myöskin, että miten sitä arvioidaan sitä olemassa olevaa osaamista. Tämä on iso muutos monelle. Ja sitten siellä on niitä kysymyksiä tähän samaan liittyen, että onko näille osaamisen tunnistamisen toimijoille, onko joku sertifikaatti olemassa, tämmöinen standardisoitu sertifikaatti. No oli, mutta ei ole enää. Ja sitten, että onko vaatimuksena, että näitä validoinnin parissa toimijia, niin että koulutetaan. Oli, ei ole enää. Ja onko siihen liittyviä lakeja ja säännöksiä olemassa? No, käytännössä voi sanoa, että ei ole. Tuossa on sitten se suora linkki tuossa esityksessä siihen tuohon itse työkaluun, eli toi koko roadmappi. Ja teillähän on se aikaisemminkin jo toimitettu siinä kutsussa aineistolinkki tähän näin, että toivottavasti olette päässeet sitä vähän tutustumaan siihen ja kurkkaan. Mutta tässä käytännössä oli niinku tämä esitys. En mä viitin niinku sen yksityiskohtaisemmin sinne syvällisesti mennä, että se vaatisi sitten niinku kunnollisen päivän koulutuksen. Mutta että te kyllä pääsette hyvin siihen jyvälle, kun vähän katsotte sitä sisältöä siitä, että kyselette itseltänne ja kollegoilta niin niitä kysymyksiä, että onko meillä, mites meillä tämä? No niin, ollaan takaisin tässä esityksen jälkeen. Nyt pitäisi näkyä meidän videokuvakin. Näkyykö? Näkyy. Niin näkyy. Hyvä. Kiitoksia. Niin, kiitoksia Annille. Ja nyt kaikki sitten tosiaan, jos vähän liikutatte hiirtä siinä näytöllä, niin näette semmoisen chat-kuplan. Ja sieltä kun klikkaa, niin pääsee kirjoittamaan kysymyksiä sitten Annille. Ja nyt varmaan kaikki näkeekin, mitä kysymyksiä tuolla on ollut ja keskustelua. Mutta samalla kun mietitte omaa kysymystä, niin katson kelloa, että se on hiukan yli puoli, niin meillä varmaan muutamaan kysymykseen on aikaa. Mulla olisi Annille tämmöinen huomio täältä, että kun esittelit tätä työkalua, niin tämä tuntuu aika tämmöiseltä niin kuin järjestelmätason työkalulta. Että onko tämä hyödyllinen, sit jos ajattelee niin kuin oman organisaation tasolla, haluaisi katsoa, että kuinka me toimitaan tällä hetkellä ja miten meidän pitäisi ehkä kehittää omaa toimintaa, niin toimiiko tämä ihan tämmöisen niin kuin oman oppilaitoksen kehittämisessä? Siis toimii yllättävän hyvinkin, että niin kuin mä tuossa ihan alussa sanoin, niin se on sekä niin kuin näille niin kuin tavallaan järjestelmätason niin kuin kansallisen tason toimijoille, vaikka viranomaisille tämmöinen hyvä ohjenuora, mutta myös ihan käytännön toimijoille, ketkä toimii ja kehittää sitä järjestelmää. Siellä on, ei tietenkään joka ainoa kysymys välttämättä osu siihen, mutta siellä on niin paljon niitä erilaisia osioita ja niitä kysymyksiä. Ja kun periaatteessa niin kuin, eihän kansallinen päätöksenteko, niin se ei ole millään tavalla irrallinen siitä oman organisaation toiminnasta, vaan silloin sä aina kysyt, että onko tämä meillä hoidettu, niin kuin tämä tavallaan, mikä on se kansallisen tason vaatimus ja niin kuin, onko tässä parantamisen varaa. Tai sitten se, että kun koulutuksen järjestäjät hän koko aika vaikuttaa siihen päätöksentekoon, mitä kansallisella tasolla tehdään, ainakin pitäisi vaikuttaa. Ja silloin niin kuin, pystyy paremmin vaikuttamaan, kun tavallaan on vastannut niihin kysymyksiin ja on sitä mieltä, että hei, tässä meillä on kansallisesti parantamisen varaa, niin silloin on helpompi lobata myöskin sinne päättäjiin päin. Mutta toki mä oon itse testannut tämän työkalun. Me vielä tehtiin silloin NVL:ssä aikoinaan tähän sellainen aika pitkä sellainen Excel-työkalu, mikä niin kuin mukaili näitä
työkalun kysymyksiä. Ja sitten niihin piti vastata jotenkin kyllä tai ei tai ehkä vähän tai jotain. Aina niin kysyin, onko teillä tämmöinen homma hanskassa siellä maassa tai organisaatiossa. Mä tein sen niin kuin organisaation näkökulmasta. Niin kyllä se onnistui ja se toimi. Ja se antoi hirveästi niin kuin tavallaan lisää pohdittavaa sitten siihen, että mitä meiltä tavallaan puuttuu ja mitä me voitaisiin lisää kehittää. Aivan. Nyt kun ei ole vielä muita kysymyksiä tullut tuolta, niin mä nyt jatkan näillä, mitä ajatuksia itsellä heräsi. Että semmoinen kysymys oikeastaan, mihin osaltaan jo vähän vastasitkin, että täytyykö sitten kaikki noi indikaattorit ja kysymykset käydä läpi tai mistä olisi niinku hyvä aloittaa, että pääsee sen työkalun kanssa vauhtiin, tietää kuinka se toimii, että onko joku helpompi osa-alue ottaa ensin niinku käsittelyyn? No on toki mun mielestä just niinku esimerkiksi nämä, mitkä mä otinkin tässä esimerkiksi tämän, niinku tämän, joka varmasti jokaisen meistä henkilökohtaisesti kolahtaa, tämä niinku oma osaamisen kehittäminen, niin se on esimerkiksi yksi sellainen osa-alue, mikä on varmasti sille helppo ottaa hanskaa. Ja vähän riippuu siitä, että jos sulla on joku sellainen, niin minkä sä koet ongelmalliseksi siellä omassa organisaatiossa, niin tokihan siitä kannattaa aloittaa. Eikä tietenkään tarvitse mitenkään orjallisesti käydä kaikkea läpi. Joku voi tuntua, että ei, tämä nyt ei istu meille eikä ole tarpeellinen. Mutta esimerkkinä nyt sitten otetaan sellainen vähän hankalampi, on mun mielestä just se, että mun mielestä iso kehittämisen paikka kaikissa suomalaisissa organisaatiossa on se, että miten me ollaan otettu esimerkiksi niitä EU-työkaluja hanskaa. Tunnetaanko me, jos nyt sulle heitetään vaikka tämä EKAVET tai EQF niin, sinne lautaselle, niin tiedätkö me edes, että mitä ne on, mitä niillä tehdään, mikä niiden tarkoitus on. Se on semmoinen aika, mun mielestä täällä turhaan tavallaan vähän pelätään ja arastellaan sitä semmoista, että se on jotakin kauhean korkeata matematiikkaa se, mitä EU:ssa tehdään. Ja kun ne on oikeasti, ne on tosi käytännönläheisiä. Niin kuin jos menette katsomaan vaikka meidän sitä kansallista tutkintojen viitekehystä, joka perustuu siihen eurooppalaisen tutkintojen viitekehykseen, niin se on esimerkiksi ohjaajille, ketkä ohjaa osaamisen tunnistamista. Aivan loistava työkalu, todella käytännöllinen työkalu, kun siellä kerrotaan osaamisperusteisesti se, että esimerkiksi joo, että nyt sä haluat tehdä tutkintoa, joka on tasolla 4. Tässä on ne erilaiset osaamiskokonaisuudet, millä niin kuin taito- ja tietotasolla sun pitää sitten siitä selviytyä. Niin se on ihan loistava tavallaan semmoinen alkukartoituksen väline ja semmoinen niin kuin selvittämisen väline, että tämmöistä osaamista tälläkin tasolla vaaditaan. Esimerkiksi jos mä ajattelen maahanmuuttajien kouluttamista, kun maahanmuuttaja tulee, eihän siellä ole mitään hajukaan Suomen niin kuin tutkintojärjestelmästä ja minkä tyyppisiä tutkintoja täällä on ja minkä tasoisia tutkintoja. Niin semmoinen vaikka kokonaisesittely just sen kansallisen tutkintojen viitekehyksen kautta. Aivan loistava työkalu. Ja tiedänkin, että monet sitä maahanmuuttajien ohjaajat käyttää siinä hommassa. Mutta että varmasti kun se ei ole nyt, tai roadmap tai tiekartta, niin se nyt ei ole mikään mahdottoman paksu opus. Että siinä ei niitä sivuja ihan hirvittävästi ole, niin eli kannattaa tietenkin silleen kursiivisesti selata läpi. Ja siinä on hirmu lyhyesti ja ytimekkäästi ne kaikki asiat tiivistetysti sanot. Että siinä ei yritetä hienosti sanota, niin elaboroida kovinkaan paljon niin kutakin tällaista aihealuetta, vaan ollaan yritetty pitää semmoisena niin kuin keep it simple and stupid niin kuin mentaliteetille. Että se on semmoinen käsikirja, mistä saa äkkiä niin kuin kysymyksiä ja ideoita ja tietoa ja näin. Aivan. No, tuntuu siltä, Anni, kun sinun esitystä kuuntelin, että tämä työkalu toimii myös semmoisena ikään kuin, että hoksaa, että mitäs kaikkea tähän nyt oikeastaan liittyy, tai mistä minun pitäisi olla tietoinen, kun toimin validoinnin parissa. Ja kerrotkin äsken, että on tämmöisiä erilaisia työkaluja, mistä ehkä ei ole ihan semmoista selkeää kuvaa, niin mistä sitten semmoisen selkeän kuvan näistä työkaluista saisi, että onko esimerkiksi tämä Epale-alusta sellainen, missä voisi tutustua tai mihin sinä ohjaisit sitten, jos haluat jonkun näiden asioiden äärelle? No Epalesta varmasti löytyy tietoa, eli Epale on tämä eurooppalainen aikuisen oppimisen komission ylläpitämä tällainen verkkosivusto, joka toimii siis
kaikilla EU-kansallisilla kielillä. Sieltä löytyy kyllä valtavasti tietoa, mutta se ei ole välttämättä niin kuin näihin työkaluihin liittyen, niin se ei ole kauhean strukturoitua se tieto. Eli nyt jos näihin esimerkiksi, mitä tässä on listattu näitä tässä esityksessä näitä työkaluja, niin kyllä ne komission sivuilta, kun pistää googlettaa, että vaikka mikä on ESCO, niin se vie suurempi sinne komission sinne ESCOn työkaluun suoraan. Siitähän sen niin kuin näkee kyllä, niin se aina jonkunnäköinen selostus siellä on, että ESCO on tällainen työkalu, tämmöinen monikielinen, missä erilaisia ammattiprofiileja kuvataan ja näin päin pois. Ja sitten voi itse niin kuin miettiä, että onko tämä nyt niin kuin mulle tarpeellinen vai ei ja käyttökelpoinen työkalu. Mutta kyllä siis toki niin kuin, mä luulen, että Epalessa ei samalla tavalla, siellä ei ehkä näitä työkaluja välttämättä kuvata, että siellä kuvataan enemmänkin jotakin niin kuin case-kuvauksia ja tämmöiset, ei siellä ole kyllä paneuduttu näiden EU-työkaluja. Ja sitten tietenkin siellä on mitä toimintapolitiikkaa ja toimintapolitiikkakuvauksia sitä, että miten se vaikuttaa arkeen. Niin siitä löytyy paljon asiaa, mutta sitten esimerkiksi just näistä EQF:stä ja ESCOsta ja EKVPistä, niin siellä vähän vähemmän on sitten niin kuin sinänsä sitä tavaraa. Aivan. No sitten oikeastaan mulla olisi vielä, kun muita kysymyksiä ei ole tosiaan tullut, niin tämmöinen viimeinen kysymys ehkä teille molemmille, sekä sinulle Anni että Johannille, että puhuttiin äsken tuosta koulutuksen näkökulmasta, että validointiin ei ilmeisestikään ole juuri minkäänlaista koulutusta tarjolla, niin onko tämä semmoinen asia, mitä siinä meidänkin kansallisessa työryhmässä voitaisiin vähän selvittää, että kuka järjestäisi tämmöisen koulutuksen, että esimerkiksi nämä työkalut tulisi tietoon ja sitten osattaisiin niin kuin toimia validoinnissa paremmin. Että miten näette tämän koulutuksen järjestämisen tarpeen? No siis itse kyllä, jos mä nyt aloitan tässä vastaamaan, niin näen sen äärimmäisen tarpeellisena. Mä en tiedä, että onko meillä niin kuin NVL kansallisena verkostona välttämättä resursseja niin kuin sinänsä verkostona ruveta tekemään tällaista järjestämään koulutusta. Mutta että mä oon mitä aikaisemmin pidin tätä joskus vuonna 2011 viiva jotain. Siis monta vuotta kiersin Suomeen silloin, kun nämä tuli nämä EQF-t ja NQF-t ja muut tälleen niin kuin ja EQF-t sun muut ja näin. Ja kiersin tätä maata ympäri varmaan tuhatkunta suomalaista aikuiskouluttajia eri aikuiskoulutuksen sektorilta, myös korkeakouluilta ja näin. Koulutin nimenomaan, että ihmiset oppisivat käyttämään ja ymmärtämään tätä kokonaisuutta. Mutta tokihan se on sitten mahdollista, että mietitään sitten yhdessä, että jos järjestettäisiin vaikka joku tämmöinen samantyyppinen, vaikka haettaisiin opetushallitukselta sitten rahoitusta johonkin tämmöiseen koulutushankkeeseen ja lähettäisiin sitten tuonne road tripille. Mitäs Johanni? NVL:n uusi toimintakausi on alkanut tämän vuoden alussa 2018 ja se on 5-vuotinen. Ja siinä on määritelty, että yksi pääkehitysaihe NVL:llä on yrittää parantaa vaikuttavuutta ja tehokkuutta aikuisten oppimisen ympärillä oleville asioille, ajankohtaisille asioille. NVL itse yksin ei pystyisi järjestämään kaikki nämä koulutukset, kuten Anni sanoikin, mutta voi toimia vaikuttajana ja ehdottajana, koska jos Suomessa halutaan yhtä hyvää järjestelmää kuin näytötutkintojärjestelmää, niin me halutaankin, koska se on ollut toimiva. Ja nyt kun se romutetaan, niin on iso riski, että me menetetään jotain, mitä on ollut toimiva ja hyvä. Niin vähintään, mitä NVL voisi tehdä, on olla yhteydessä viranomaisten kanssa ja keskustella yhdessä, että mitä pitäisi tehdä, jotta Suomeen tulee hyvin toimiva järjestelmä, koska kuva on, kuten Annin esityksessä kävi ilmi, aika moninainen ja näitä tehtäviä, näitä kuvituksia, näitä erilaisia järjestelmiä ja ehdotuksia ja suosituksia ja prosesseja Euroopassa on monenlaisia ja kuitenkin kaikki pitäisi tähdätä siihen samaan lopputulokseen, joka on toimiva koulutusjärjestelmä, jossa validointi, osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen on tehokas ja toimiva ja auttaa asukkaita ja henkilöt ja laadukas, jotta meidän järjestelmä on mahdollisimman tehokas. Tämän takia tämä asia varmastikin viedään eteenpäin
se lopputulos, kuka sen tuottaa, kuka sen tekee, on avoin kysymys. Milloin se sanon aikaiseksi, on avoin kysymys. Mutta tämä on just yksi syy, minkä takia tällaisia kansallisia kuulumistilaisuuksia kautta webinaaria järjestetään, että me saadaan näkyville se, mitä hei, tämä nyt ehkä on se, mikä Suomessa nimenomaan tarvitaan. Mm. Että vastaus on kyllä, varauksella.